3 gangstaa tyhjällä aavikolla etsimässä vettä. Missä sitä vitun vettä nyt sitten on? Mistä minä tiedän? Sitä voi lavata pullossa. Sanokaa mitä sanotte, mutta minä jatkan paskaa. Siis matkaa. Vittu mä sanoin sulle, pysy siinä tuolissa! Sanoin sulle, pysy siinä tuolissa, äläkä nauraa! Okei, turpakinni nyt. Ihan alusta. 3 gangstaa tyhjällä aavikolla etsimässä vettä. Perkele! Homo! Alusta! Okei, mä aloitan tästä. Siis en aloita, kun jatkan siitä. Vitun. Perkele! Okei. Sitten sä voit sanoa tai tehdä jotain. Mitä vittua? Nyt mä en sitten painaa sitä saatanan stoppinappia. Oi persee! Tekijät: Santeri Heinonen ja Nause 02.